Tässä on tämän tarinan perhe. Tässä on Toffe, Pinky, Vanilja, Luna. Moi, mä oon April. Moi, mä oon Emily. Ja minä olen äiti. Voi että, tytöillä on koulua, kello on kohta 1:15. Herätys! Herää sinäkin. Herää! Senkin unikeot, nyt herätkää. On aamu ja kello... Te myöhästytte kohta. No kun mä en jaksa. Aina tyhmä koulu. Kaipa se sit pitää mennä. Tuija! Joo. Nami. Ootappa sinä, ei, Emily. Tytöt, minä lähden nyt töihin, että lähtekää ihan kohta kouluun. Juu, heippa äiti. Voi pastilli. Kello on jo noin paljon. Kiire! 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 Sairaan nopea. Kiire, mitä se siinä oikein? Et se voi olla sairaan nopea, koska mä oon. Ihan sama. Tietääkö kukaan missä on Pinky, Luna, Toffe ja Vanilja ja April ja Emily? No ei varmana. Niinpä. Selvä, jos he ole tullut 10 sekuntiin, niin aloitamme tunnin. 1, 2, 3, 4. Sori, me ollaan myöhässä. Missäs muut on? Ne tulee perästä. Wow, sori jos ollaan myöhässä, oli vähän kiire. Niin just. Hyvä, nyt on kaikki. Voimme aloittaa tunnin. Tämän tunnin, tai aloitamme matematiikan tunnilla ja seuraava tunti onkin välitunti. Joo ja niin, ottakaa sivu 174 ja tehkää se 174 ja 172. Mut mä en osaa opea. Mulla on kauhean visaita. Käy sitten vessasta. Mutta minä käyn rehtorin kansliassa, joten pitää olla puolen tunnin sisällä valmista. Joten nähdään kohta. Mennäänkö kiusaan niitä ääliöitä? No, todellakin. Juostaan. Turvat kiiläskit. Hänni. Oi. Noi, jotka on samassa perheessä. Loserit. Noi, jotka on samassa perheessä on ihan ääliöitä. Niin on. Ai mun pää. Mennään takaisin riviin. Ai että, oot sä okei? No on. Ne on kyllä tosi inhottavia. Eiks niin? No joo, ne aina tulee hakkaa, kun ope menee pois. No niinpä. Hiljaisuutta! Mä tulin nyt opevessasta, mä en kerro tehdä mitään, joten heippa. Mä menen istun paikalle. No, sinä saat ne kotiläksyksi. No ei varmaan.
Kyllä. Mutta nyt on välitunti. No voitte mennä nyt sinne välitunnille. Ja no niin, minä menen tänne. Mennään. Joo. Ottakaa! Mitä tehtäis? En mä tiedä. Taistellaan! Huu! Siitä saitte tajuttomat ääliöt. Ette te edes pärjää meillä. Kato nyt me lyötiin tälle ja Kuka? Loserit haa! Tuu jo. Oota. Kaikki pitää lyödä. Sinne niin. Kukaan ei saa löytää teitä. Loserit mennään. Joo. Ai. Au. Ei että. Ne on ihan tyhmiä. Oot sä okei? En mä tiedä. Sut pitäis viedä ehkä lääkärille. Mennään. Juu. Voi ei, mitä me kerrotaan tosta äitille? Niinpä. Ja opelle. Ei ne kuitenkaan usko. Pidetään tää ihan omana asiamme. Ihan sama. Omana asiana. Ding dong! Kellot soi mennään. Ja... Mitä on tapahtunut? Joku mun kaveri löi mun siskoon ja sillä sattuu jalkaan. Voi ei. Otetaanpa sinut ensin tutkintapöydälle ja soitan äidillenne. Mikä hänen numeronsa on? En mä oikein muista. Ja mä tiedän kyllä. Mä voin kyllä käydä äidin käskeen töistä tänne. Okei. Minä sillä aikaan vähän tutkin häntä. Juu. Pystytkö sinä kävelemään? En. Se onkin vähän vakavempi asia. Sinulla on saattanut murtua tassu. Tästä punottaa. Sinun pitäisi olla rauhassa. Sinä et saa yrittää kävellä tai mitään muuta. Laitetaan side tai kipsi. Tai minä en sitä laita. Sinut pitää viedä oikealle lääkärille. Olen vain terveydenhoitaja, joten odotellaan tässä, että äitisi tulee. Okei. Mitä lapselleni on tapahtunut? No, Häntä koulukiusattiin. Ne tyhmät taas. ja Jotka työnsi toffeen siihen melkein auton alle. Mä menen nyt kouluun äiti. Heippa. Juu. Pitääkö hänet viedä parempaan niin kuin lääkärille? kyllä, hänellä on murtunut tassu. Voi ei. Ja no katsotaan miten Toffeella menee, että voit jäädä Hänellähän oli niitä traumoja. Joo, mutta anteeksi. Voit jäädä, minä menen vähän katsomaan papereita, tulostan pari juttua ja sinä voit olla hetken hänen kanssaan, joten nähdään kohta. Juu. Äiti, mulla sattuu jalkaan. Ymmärrän kulta. Sinä paranet kyllä pian. Tämähän oli viimeinen kouluviikko. Niin oli. Hänellä on todella vakava jalkavamma. Se on pahempi kuin jalkamurtuma. Se saattaa tarkoittaa sitä, että hän ei pääse kävelemään ehkä vuoteen. Mutta hänet pitää viedä äkkiä leikkaukseen. Okei. No niin. Moi.
siskot. Moi, mun tässä sun sattuu. Voi ei. Tällaiselle loseri. Ei! Sisko! Oh, it's okay. Sisko, soittakaa ambulanssia! Jatkuu ensi jaksossa.